edellisen kerran pelasi Jarossa kaudella 2018, joten hänetkin voidaan lukea näihin paluun muuttajiin. Nyt on tulossa Akatemian loistava paikka ja sieltä pistetään pallo maaliin ja Miro Turunen ykkösen ensimmäinen maali miehelle. Ensimmäinen maali ykkösessä Miro Turuselle. Hienon pystysyötön päätteeksi pistää pallo varmasti alakulmaan ja Akateme ottaa peliä 1-0. Ramsey. Avaa Remesaholle hyvin. Remesaholta hyvä tatsi. Pääseekö laukkomaan? Syöttääkö vielä? Remesaho ajaa itsensä pieneen kulmaan. Pallo pyörii siellä Akatemian maalin suulle ja kyllä siinä Jaro ihan oikeutetusti purnaa. Hyvin pääsee Wesley Junior tähän väliin ja Juniorilla on sitten latu puolittain auki. Wesley Junior ottaa mukaan siihen vielä Turusen, Turunen laukoo. Mutta hyvin tämän tilanteen torjuu Emil Öberg. Jaro puolustus siivoaa pallon vain keskikentälle. Turunen kääntää sinne boksin rajalle. Gynes laukoo Öbergiltä. Hyvä torjunta. Öbergin torjunnan kautta pallo päätyrään yli ja Akatemialle kulma potkuu. Vahva vaihe kotijoukkueella menossa. Taustalta kuitenkin Jusif pelaa tilanteen loppuun saakka. Nyt lähtee keskitys boksiin. Remesaho haetaan. Pallo päätyy Jim Myyreviikille. Myyreviikille boksin sisällä. Kääntöä sinne maaliluukulle. Noa Lehtonen hoitaa tämän ensimmäisen tilanteen ja Jaro saa jatkettua tätä painetta vielä rajaheiton jälkeen. Sitten nähdään keskitys. Remesaho pääsee puskimaan, mutta ei kunnolla pääse siinä pallon alle. Myyreviik vastassa Rintamäki. Myyreviik. Takaa 15 löytyy Kruunholm. Kruunholm keskittää. Remesaho pääseekö sinne jatkamaan? Ei aivan pääse. Pallo menee Huhtasen onneksi suoraan hänen syliin. Hyvä syöttö tulee sinne boksin rajalle. Karlo Rintamäki pelaa vielä palloa maalin edustalle. Nostaa Öberg pois omalta työpaikaltaan, mutta ei pääse Akatemia tästä tilanteesta nyt rokottamaan. Wesley Juniorilta hyvä siirto sinne Karlo Rintamäelle, mutta ei kuitenkaan, koska viidennellä kerroksella sitten saman organisaation joukkueet ei enää kahdella joukkueella sitten pysty pelejä jatkamaan. Nyt on SJK Akatemialla paikkaa tulossa Gynes. Toisella yrittämällä saa pallon eteenpäin Turunen, mutta tällä kertaa sitten laukaus epäonnistuu, tilanne lopulta paitsiokin. Nyt olisi Jaro pelaajia boksissa. Laukaus lähtee boksin rajalta selkeästi yli maalin. Gynes. Turunen. Ei pääse siinä Fati laukomaan, vaikka Turunen siirtää siihen viereen. Kukicilta hyvä katko, Denis Kukici, Gynes. Maalin edustalle pallo vielä pyörii siellä. Jaro puolustus tämän tilanteen selvittää. Fati ja Jusif pelaa kivasti yhteen. Fati lähtee laukkomaan, Brunel tilanteen peittää. Sitten lähtee Jusif yrittämään kauempaa. Ensiksi ottaa pallon rinnalla alas. Mutta laukaus menee Öbergin vartioman maalin oikealta puolelta. Marcel Vari. Kruunholm. Lähteekö laukaus lopulta? Kyllä sieltä veto lähtee. Huhtanen tilanteen torjuu. Ja tämä päättää Juusova tämän kamppailun ja Akatemian pelaajat tuulettavat raivokkaasti. Avauspelistä avauspisteet matkaan ja kyllähän tämä on yllätystulos. Jaroa povattiin kauden ennakoissa sinne ihan nousia ehdokkaaksi, mutta nyt kauden avauspelistä Pohjanmaan paikallistaisto hengissä Akatemia ottaa täydet sarjapisteet kotikentällään Miro Turusen maalilla